Joo, tässä alussa mä kerron ihan vaan heti sen, että tossa olin editoimassa tätä videota ja sitten jostain kumman syystä menin vahingossa poistamaan sen. Ja sitten mä skippaan tämän ensimmäisen klipin, mitä mä nyt kuvattiin tossa, koska mä voin selittää nopeasti, että ollaan menossa ajaa peltoalueella tänään. Sitten siellä on 106 ja sitten siellä on Mersu ja Pemari ja Sierra ja semmoista ja mennään suoraan asiaan. Simissei. Niin täällä ollaan pösön äärellä skrapaamassa. Tää on tärkeetä hommaa, tää on hyvä skrapaaja, se näkee jotain. Ei tässä varmaan kuulu mitään, mutta ihan sama. Täällä on 1, 2, 3, 4 autoa käynnissä. Joo. Nähdään pian. Niin. Mitä nyt tapahtuu? Startti. No niin, startti. Let's listen to this. No tähän pakotteen lähellä. No niin! Ai että! Kuuluuko mitään? Ei kuulu mitään. Ai että! Oliko muuta? Tähän. Okei. No niin, nyt ollaan täällä pösön kyydissä. Justi on kuskina. Uskallan just olla täällä kyydissä, mutta sen verran täytyy sanoa, että tässä pösössä on pirun pehmiät penkit. Siinä on kuski. Mikäs se mihin se käsi? Onneksi Kosti luottaa muu toistaiseksi. Niin, toistaiseksi mä luotan vielä. Ei tässä oo mitään kierroslukumittaria. Ei. Se on aika huono. Ei mikroskaan. Ai jaa. Tää on muuten Pirkulle hyvä tää kamera, mutta kun tässä on huono mikrofoni, niin se on ainoa miinus. Olisi erillinen mikrofoni, niin voisi laittaa toisen mikrofonin niin tonne pakoputkeen tai johonkin sinne. Niin. Tai sit tiedätkö Amazonista semmonen, ostaa semmonen turbo juttu, kun laitetaan niinku pakoputkeen. Sit semmonen pilli, et sit se kuulostaa, että olisi turbo, mutta ei oo. Saa niinku tunnelmaa, mutta ei paljon muuta. Niin. Se on hauska. Panna vähän kaasua, nyt yhtäkin vaan väliin. Joo. Mä koos. Mittaari muista. Perkele, oli tasainen. Ai että, paljon siinä oli? 80. On se aika paljon. No niin, nyt täällä on Jussi lämmennyt. Vihdoinkin on se kuuma poika. Herran Jumala. Kuuletteko nuo kierrokset? No niin.
Nyt kävi penkka lähellä. Molli. Joo, siis mäkin tossa äsken ajoin, mutta siinä ei ollut mitään kuvattavaa, kun se oli semmonen sakeleen mummo. No niin. Mikä se oli? Tuleeko smooths? No joo, aika. Herra Jeesus. Ui. Relax, motherfucker. Ei ollut lähellä. Ei. Ei ollenkaan siis. Tittiri. Hyvä Jussi. Hieno. Se on niin sanottu 180. Ajat väärällä kaistalla. Ajat väärällä kaistalla. Ja sit seuraava. Pappas penkkaa. Siellä on penkka. No niin. Ihan rauhallisesti vaan. Oi mit. Se on kunnollista. No niin. Jos ei joku vielä tajunnut, nyt sataa lunta. Herra Jumala. Tuo on ajamaan. Se on tämän pallot. Ihan perus Suomi näin. Niin. Oho. Sitten tämmönen pieni kivi, mikä ottaa aika kerran kiinni. Niin. Mulla on yksi vinkki, älä ajaa siitä. Näyttää, että on sukusta äsken. No niin. Wahoo! Että semmonen. Ihan helpot hei. Joo. Mä en näy. No en minäkään. No pistä pää ulos ikkunasta, niin sit sä ehkä näet. No niin, mut sit tulee lunta naamaan niin paljon. Mä luulen, että se olisi niinku varikkoaika nyt. No, miten meillä sit tosta niinku tolleen ajaa? Häh? No, näetkö nää nyt tosta jotain? Se on ulkopuolella. Mennäänkö sen? Oho, varo nyt penkkaa! Äijä kattoo tonne. Ai. No ei, kun ei paino pyyhkiöitä. Niin, pyyhkiöiden takia toi meni tolleen. Hyvä näkyy. Se kun Joo, tosi paljon auto. miten sulla on semmonen ylimääräinen käsi? No niin, täällä on radiokin 1000 ja 100 huutaa. No niin. Osa. No. Nytkö se oli speedi, onko se... Ristis. Ja yksi vaihtoehto on se, että ota lasi pois. Niin. Siitä tulee vaan lumet. Ei tää. Aika hyvin näkee. Vähän alkaa. Tähän sujuu kun sitä lapsee. Niin. Speedrun. Ei oikein tuo tahdo ottaa. Ei se oo. Ei. Mitä mä teen? Jos vetää vaikka Käsijarru pää. Mä oon ammattikuski. Siitä ei tästä. Vetääkö lintas? Ei. Missään nimessä. Unohda bakteerit. Täällä on kuvassa. Jarru pohjas. Voitko sä kuvata, niin mä käyn putsaan noit pyyhkiä. Mä olin just tekemästä samaa. Mä otan ehkä pois päältä. Niin. Tuulilla siis läpi. Onks niistä niin paljon lunta? On just.
pyyhkeä päälle, kun se Tästä pyyhkeä päälle, ai jättää. No niin. Se vähän parempi ainakin näyttäisi olevan. Edes jotain näkyy. Eli tosta ette voi ajaa. Joo, kato. Paljon kivempi. Aja siitä kivestä. Se meni jo. Tää nyt. Särp. Ei se auto. No ei se auto, mutta... Niin se on Mersu Oi vetää. vitsi, sä tulee temaan. Ja taas käsiä rupää. Mä näen mitään. Olisiko sille käydä manikolla vähän kattoo vähän tarkemmin ja putsaa paremmin noin ja sit takas? Joo. Joo. Ai saatana. Mulla käsi tuossa noin jo Jussi vetä. Ai vittu. Noniin, valikolle! No niin, täällä nyt sitten puolisokeana ollaan. Kyllä saatiin varikolla vähän tätä laitettua paremmas. Kyllä tässä nyt näkee, kamerassakin näkyy selvästi, että vähän parempi on, mutta ei silti mikään täydellinen. Mutta täällä näin puolisokeana lintaa vedetään, että ei siinä. Ihan normaali. Niin. No katsotaan seuraavaksi silmätkin. Ei! Veikitään poliisia ja rosvoa. Siellä vetää Mersu. Mersu vetää siellä. Mercedes-Benz. Mercedes-Benz. Kyllä. Niin lennetään mekin kohta. Hetkinen. Kato. Mitä? Mulla on näkynyt väleistä. Voitin pyyhkiä kokonaan pois. Vitsiä. Näetkö sä kato? No joo. Joo. Äijä näkyy kyllä paremmin sieltä puolella. No joo, vähän. Ei se mitään haittaa, jos ei pyyhkeä löydy silti. Se on aurinko. Ja siinä on Mersu. Kartturi näkee, niin kaikki on hyvin. Niin. Eikös kartturin tarkoitus on sanoa, että mihin suuntaan ajetaan? Mistä löydään vetoa, että mä joudun ottaa ton käsijarru pois? Nyt se sun menit. Onko mä nyt koht? Oho! Ja käsijarru meni ihan ite pois. No niin. Nyt alkoi Lyyti kirjoittaa. No niin. Nyt alkoi tulee vauhtia. No niin. Nyt oltiin penkassa. Oltiin tuo. Niin. Oho. Ja siellä takana. Mitä? Ah, mä kuulen, että Mese on takana. Mitä helvettiä? Nyt näkyy paljon paremmin. Joo. No nyt se kans niinku rauhoittu toi sade ainakin mun mielestä. Ajo ei Mutta ääni just sitä. Ai. Tästä autosta löytyy enemmän käsijuhlia tämmönen. Joo. Herran Jumala. Mä ajattelin mitä nyt tapahtuu, kun yhtäkkiä rupesi lämpenemään. Mulla on ilman takkiin. Ja mulla on lämmin ja Niin. kusta takin kanssa. Jussi laittoi ton niinku tohon. Niin. Voi vittu. No niin. Saanko oikeesti pyytää? This is what rally is like. Herran Jumala. Vedetäänkö samalla tiralla, kun sulla on Dirt Rally 4 meillä? Ja kyllä se on ihan rotos. Alkaa olla hauskaa. Oho. No niin, jumalauta. Meni aika Nyt oli niin sanottu 180. Melkein 360. Niin. Ai että. Se saatti paljon hitti toi penkki. No niin. No nyt se kyllä niinku osasi.
Ai nyt äijä se huomas. Mä luulen, että sillä päivällä mä olin lämmennyt hyvin, mutta... Niin mäkin. Nyt äijä nyt niinku onnistuu jo. Miksi mä menin sanoa tolle? Niin. Joo. Nyt onnistuu. Tää on heittämällä mun paras video, mitä mä oon kuvannut. Rapai roiskuu. Se kivi. Aha, faija soittaa. Mikäs se oli? Hei. Kuule mitä? No. Tää on helppo pelastaa. Niin. Ei Sulla tarvitse. tässä vaiheessa. Oi mitä driftingiä! Apua peto. Tää on oikeesti nyt. Niin. Nyt käytiin niin sanotusti penkassa. Tässä autossa on semmonen kuin pohja. Ja se pohja ei oo metrin korkeudessa. Mä luulen, että tää on semmonen 3 metrinen maasturi. Niin. Mä voin sen verran sanoa, että ei ole. Sori. En tajunnut tätä tietoa. Me oli vedetty 3 kertaa ympäri ja muutaman kerran penkaan. Me ajetaan nyt semmonen yksi mummon kerta, me vähän rauhoitin, koska nyt alkoi mennä huonosti, kun 3 kertaa putki mennyt meille penkkaan, niin... Otetaan yksi tämmönen rauhaksi kerta. Ajaa hiljaa siitä kohdasta, missä niin katsotaan vähän, että mille me ajettiin tuossa niinku siihen penkkaan. Täällä niin saattaa olla, että se oli joku ennustus, kun... niin joo. Onks mä enää Jussi kysyä, vai tuleeko teille joku apina? Tää on mun lempimutka tällä hetkellä. Joo. Tässä voi lisättäväksi. Tämä on mun inoakin mutkissa. Oi, toi oli hieno! Nyt oli lakkivi. Äijä niinku oikeesti saavuttaa noita. Okei, en perukkaan. Äijä oli jo valmistautunut kuolemaan. No niin. Kohtele yskä. Kahtala yskä. No niin. Äiti saada sulle mutaa sisään ulos. Ja sun nää yhdessä mutkassa on tulta. Niin. Tehdään silleen, sit seuraavaksi kun mennään tohon. Äijä jättää mut tohon johonkin. Mä kuvaan yhden tai 2 kertaa silleen niin täältä niinku ulkopuolelta ja katsoin miltä se näyttää. No niin. Nyt katsotaan vähän, että miltä tämä pösö näyttää sit tälleen kun kattoo niinku täältä sivuhenkilön.
hyvät äänet tulee. Kattokaa kun se ampasee tossa noin. Juu. Joo, täällä ollaan ikkunat auki pieni tuulenville tulee. Siellä on Jusma boy. Oh my. Okei.